Ja vittu. Viro. Menikö se paskaks? Joo, ei tosta kyllä tuu yhtään mitään tosta lentämisestä. Ei niinku yhtään mitään. Tai mitä sulle korjaa? Ei vittu. Nää muuten räjähtää tähän nää kaverit. Kato, mä ennustan nää räjähtää. Ei räjähdä. Eikö räjähdä? Räjähtää. Okei, hyvä. Sit seuraatte minua. Vittu, tää on Tuolla meni perseestä. toinen kopteri. Ammutaan se. Ui vittu, paina sitä veetä. Äijä, mä hyppäsin just ennen kyydistä, enkä ottanut mitään damaa.